Tämä 10-vuotias tyttö pitää päällään ainoastaan merkkivaatteita, mutta oppii pian tärkeän opetuksen, että Gucci ei tuo onnea. No nyt on koulutarvikkeet. No siinä on ihan söpö. Kynää kansio. Dang! I want this. This one's like 10 times more expensive. Kymmenen kertaa kalliimpi. If I show up to school with that ugly thing, it'll be so embarrassing. Jos mä tulen kouluun tuon kanssa, niin se tulee oli niin noloa. Muksu, saat joku 10 000, ei ketään kiinnosta. Voit tulla vaikka akuankkapaita päällä koulua. It's not that bad. No, I need to have the best of everything. Tässä on kyllä väärä asenne. Onks täällä teitä muksuja oikeesti olemassa? I'm getting this. I love Vera Bradley's new collection. How about this one? Ew. I can't put my... Ew. Ruoka varmaan menee pilalle tossa toisessa. Look, either I'm getting the Vera Bradley or I'm not eating lunch. Do you want me to starve? Tää muksu olisi kyllä lentänyt 5 kertaa ulos metsähuuhollista tolla asenteella. I didn't think so. Se niinku blackmailaa sen omaa äitiin. Mä en syö, jos mä en saa tätä reppua. All right, I think you got everything. No sitten et syö. So. Oh my gosh. I need this. Sillä on jo reppu. I don't think you need an expensive quilted backpack. 150 lasten repusta. Holy guacamole. These are good backpacks and it's a third of the price. Ew. No way. Tyttö kattoo hintaa, ei oo tarpeeksi kallis. And this backpack is like $100 more? No! I need one that matches my lunch bag. No. Pitää matchata lounasboksin kanssa. Yes, of course I love you. But then we're getting this one. I can't believe how much you spent. This is most people's monthly rent. Kuukausi palkka lasten koulukammoihin. Choose something more affordable, but she just threw a fit. Well, what did you have when you were a kid? Nyt kun mä rupean miettimään, niin mun niinku koulutarvikkeet oli yhteensä varmaan joku 50 hädin tuskin niinku vaatteet mukaan lukien, kun mä olin 10-vuotias. You have a $50 pencil case? Of course not. 50 penaali. 50 penaali. Mitä timantteja kullalla päällystetty. And we were so broke. Then instead of having a backpack, I had to use a grocery store tote. Okay. Oh, mieti kun joutuisit käyttää kauppakassia repun sijasta. Maybe if you tell her about how you had it when you were growing up, she'll be able to appreciate more of... Heittäkää jotain skidi ulos talosta. Why isn't there anything good to eat? I want sushi. Minä haluan sushia. So spill all the tea, tell me about your guys' stuff. Horrible. You should tell him about Jacob. Ja totta kai tytöt puhuu jostain Jacobista. Playeri Jacob. Ew. That's one of the ugliest things I've ever seen. Ei, se on sua päätä pitempi, se voisi heittää sua nekku. On your back, Oppi. It's just a backpack. No. This is a backpack. Tämä on reppu. That's good for you guys. Kuka flexaa sillä? Mun lounasboksi on samanlainen kuin reppu. Tai sama. Sama setti. And it looks like something a kindergartner would wear. Hei, teidän repun tähtää siltä, mitä joku esikoululainen käyttäisi. Tämä on kyllä hyvä video. She's in kindergarten and she would not wear anything like that. No way! My mom tried to give me one of these and I told her I wouldn't be caught dead with something like this. Okei, mut for real. Minkä takia noilla ei oo penaaleja? Minkä takia noilla laittais kynät tohon boksiin? Ehkä se mahtuu enemmän kyniin. Knock it off! Sanokaa ei koulukiusaamiselle. Why would you do that? Tää ihmettä. Oh, come on. I'm doing you a favor. I mean, no sit sä ostaisit sille toisen tilalle. Is so cheap and ugly anyways. You should have your mom buy you a new one. My parents don't have enough money to buy me a new one. Sucks to be you then.
Töihin, Sepon tyttö. Mia Connelly, what do you think you're doing? No niin, opettaja tulee vähän räyhäämään. Tulleen ei puhuta kuule. No mistäköhän? Ehkä siitä, että sä haukut sitä, ehkä siitä, että sä heität sen penaalin maahan, tai kynäboksin, kynälaatikkoa, mikä ikinä se onkaan. Opettaja edes vielä. Toi opettaja pitäisi jiitä toi jälkiistuntoon toi muksu. We thought we raised you better than this. What made you think it was okay to be so mean to that girl? Mut siis, tää on kyllä oikeesti tuotte vanhempien vika, et ei niinku lapsista vahingossa tuu tolla, et kyllä se niinku kasvatuksesta paljon myös kiinni. Et jos vanhempi antaa liikaa periks, niin muksu tekee mitä se haluaa. Mut jos muksu ottaa korvasta kiinni, niin muksu ei tee sitä mitä se haluaa. I was asking for it. I mean, she's lucky I didn't say anything about her clothes. You should have seen them. Look, Mia, not everyone is as fortunate as you. Just because mommy and daddy can afford to buy you very nice things doesn't give you the right to make fun of children who have less privilege than niin, you. Niin, sieltähän se tuli. Your mommy's right. You have to be more sensitive to the fact that a lot of kids your age are not able to have what you have. Mitäköhän toi vanhemmat tekee työkseen, kun niillä on vähän massia? So what if other kids don't have money? Me ollaan rikkaita. Can you even understand how little your mom and dad had when we were growing up? Don't know. Don't care. Tiedäks mä tiedän, että toi tyttö on vasta 10-vuotias, mut niinku alkaa pikkuhiljaa ottaa jo itsekin päähän tällainen käytös. Noni, kotiarresti. Kännykät pois ja kaikki pois. Nyt on oikee meininki. Bye bye. What? Bye bye. No. That's so unfair. Tää on epäreilu. No, pystyy. Jos ne osti, niin kyllä ne pystyy. Sieltä tulee kaapin paikka. Dad is gonna lock them away. Say goodbye. What am I supposed to use instead? We have just the thing. No niin, tuo se saman boksin, mitä se toinen tytti käytti. Here you go. Dad. Kauppaglassi. Ew. Sieltä. Aamuja tälle tytölle. Toi saa ihan ylpeä, että olen oli kyllä niin hyvä idea. On se oikee. No, niin kuin lähtee, että se olisi vauva vaatteella. No, äijällä minikrimppussissa kyllä. Mitä äijällä, tytöllä? Niin. Ei tunnu varmaan kiusaaminen kivalta tai naureminen kivalta, kun sitä tehdään sulla. Meidän kaveritkin kattoo sellaan. Nyt kun sä näytät köyhältä, niin me ei enää hengätä sun kanssa. Isä ihan ylpeänä vieläkin, että joo, tää oli hyvä idea. How was school? Horrible. I can't believe how mean other kids can be. Mm. You were right, Mom. Sieltä se tuli. When you said I won't appreciate what I have until it's gone. Arvokas oppitunti tälle muksulle. I like to hear that. It sounds like you truly learned your lesson. Which means that you can get your stuff back. Ei. Tässä pitänyt olla viikon, viikon oppitunti. Nyt tää tyttö on seuraavan päivänä taas ihan normaalisti siellä. Parempi olisikin, että et käyttäyty sen tolla tavalla, tai tulee kuule satuseita tiskiharjan kanssa ja piskaa sun hampaat. Ei, nyt se antaa sille toiselle tytölle sen repu. Okay. Se olisi kaunis loppu tälle videolle. Hey, Lydia, wait up. Can I talk to you? Why? So you can make fun of me some more? No, I promise. I just wanted to say sorry for the way I treated you. Halusin pyytää anteeksi. Thanks. I appreciate that. And to show you how sorry I really am, I wanted to give you this. Ei anna sitä reppua. No, I know how expensive that stuff is. I insist. Plus, I broke your last one. Tää oli kaunis teko. Tää näytti, että tän tytön puheet ei ollut pelkkiä sanoja vai, vaan siinä oli oikeasti tekoja taustalla. Yeah. Thanks. This really means a lot.
Well, I'll see you at school tomorrow. Wait, are your parents not picking you up? We actually don't have a car. Ai että koulussa, kun oli niitä joitakin frendejä, jotta ja vanhemmat tuli aina hakemaan ne autolla koulusta ja sitten oli me muut urholliset ja köyhät muksut, niin jouduttiin kävelemään kouluun läpi tuuleen ja tuisku. Nää kyllä onnekkaita. So I just walk home. Oh my gosh, do you want a ride? I'm sure my parents wouldn't mind. No way! You guys have a Porsche? I've never Porsche. Been If you want, you could come to my house and then we could drop you off. Sure, that sounds fun. Tää rupes olemaan yllättävän ystävällinen. Hey mom, hey dad, I'm bringing a friend. Ja tarinamme opetus on se, että älkää flexatko teidän vanhempien rahoilla. Jos teillä ei ole rahaa, niin menkää töihin. Kiitos. Käypä seuraavaksi tsekkaa toi video, sä tuut tykkäämään siitä.